Tässä oli meidän GoPro kiinni, mutta missä se on nyt? Älä minua kato tätä. Sinun kiinnitys oli. Fluppailihan se aluksi. Yllättävän ehjän kuntoinen. Miltä se tuntuu olla sillä ilmassa korkealla? No ei tossa kyllä korkealla oltu. Mut kyllä mä odotin, että ei se varjo aukekaan. Se vesi vaan lähestyy ja mitä ei tapahtunut. Ja mä olin jo varma, että mä tuun veteen ilman, että kupu lentää. Ja mä olin niinku valmistautunut siihen jo, että kohta tömähtää vesi. Ja sit se 1-2 niin kuului hirmu posaus ja varjo lenti. Mitä luulet, tuleeko joku muu tekemään tämmösen homman? Ei näin matalalta, vaan ei ikinä. Kukaan ei ennen tehnyt tämmöstä eikä tuu tekemäänkään. Tyhmähän toi on.